Isoverin erikoisnitojalla eristät kanavat nopeasti ja vaivattomasti. Lopputuloksena on siisti, energiatehokas ja paloturvallinen eristekerros. Isover-eristeen asennus on helppoa. Eristeen lisäksi tarvitset vain villaveitsen, Isover-erikoisnitojan, 75 mm leveää alumiiniteippiä sekä lastan teippauksen viimeistelyyn. Mittaa ensin oikea eristeen pituus. Ilmastointikanavan halkaisija plus 2 kertaa eristeen paksuus kerrottuna 3,14. Leikkaa maton toisesta päästä 70–100 mm kaistalle eristevillaa alumiinipinnan ylityksen mahdollistamiseksi. Kiinnitä eristematto ilmastointikanavan ympärille. Ylimenevä alumiinipinta nidotaan kiinni Isover-nitojalla 100 mm välein. Teippaa sauma 75 mm leveällä alumiiniteipillä. Viimeistele sauman tiiviys liippaamalla se lastalla. Näin teipin liima aktivoituu ja kovettumisprosessi käynnistyy. Jos eristyksestä halutaan kondenssitiivis, teipataan myös pystysaumat. Kanaviston kulmat eristetään leikkaamalla eristematosta erilliset kulmapalat. Kulmaa varten leikataan 2 keskikappaletta ja 2 päätypalaa niiden kummallekin puolelle. Mittaa mitat 2A ja 2B. Samalla saat A:n ja B:n mitat. Huomioi eristeen paksuus erityisesti isommissa eristepaksuuksissa. Mittaa oikea eristeen pituus ja merkitse sen jälkeen A:n ja B:n mitat eristeeseen. Piirrä loiva kaari merkkien välille ja ensimmäinen päätykappale on valmis leikattavaksi. Merkitse sitten 2A ja 2B mitat ja piirrä uusi käyrä. Tämä on ensimmäinen keskikappale. Jatka näin, kunnes sinulla on 2 keskikappaletta ja 2 päätykappaletta. Leikkaa kulmapalat irti villaveitsellä. Poista eristevilla ylimenevältä alumiinipinnalta. Asenna ensimmäinen keskikappale ja nido ylimenevä alumiinipinta kiinni. Teippaa ja liippaa sauma. Asenna seuraava keskikappale ja päätypalat samalla tavalla. Eristä lopuksi jo eristettyjen kulman ja kanavaosuuden välinen kohta. Mittaa eristämättömän kanavan pituus ja mitta kanavan kiinnikkeeseen asti. Leikkaa oikeanmittainen eristepala alumiinipinnan ylitys huomioiden. Leikkaa sen jälkeen irti eristämättömän osanlevyinen kaistale. Tee eristeeseen viilto kannaketta varten. Poista eriste ylimenevältä alumiinipinnalta. Kiinnitä eristematto ilmastointikanavan ympärille. Nido lopuksi ylimenevä osa kiinni ja tiivistä saumat alumiiniteipillä. Eristä sitten ilmastointikanavan loppuosa samalla tavalla. Varmista huippuluokan lämmön eristys. Isover.